Vuonna 2015 Suomessa myytiin asukasta kohden alkoissa tai muissa elintarvikeliikkeissä ja ravintoloissa 7,1 litraa 100 prosenttista alkoholia. Tämä on niin kutsuttu tilastoitua kulutusta, johon usein lisätään tilastoimaton kulutus, kuten matkustajatuonti tai vaikkapa kotona valmistettu viini ja olut. Alkoholin ostaminen ei kuitenkaan jakanut tasaisesti Suomessa. Joillain alueilla ostetaan huomattavasti enemmän alkoholia kuin taas toisilla alueilla vähemmän. Maakunnissa alkoholia myydään kaikkein vähiten Pohjanmaalla vain noin 5,4 litraa asukasta kohden. Siis lähes 2 litraa vähemmän kuin Suomen keskiarvo. Eniten alkoholia myydään Lapin maakunnassa, jossa alkoholia menee noin 10,1 litraa asukasta kohden. Eli siis tasan 3 litraa enemmän kuin tämän maan keskiarvo on. Satakunnassa, Varsinais-Suomessa, Keski-Suomessa ja Kanta-Hämeessä alkoholia ostetaan suurin piirtein ton keskiarvon verran. Suomen kuivin kunta vuonna 2015 oli Salt Week, jossa myytiin alkoholia vain puoli litraa asukasta kohden. Salt Week sijaitsee Ahvenanmaan maakunnassa ja siellä on vain noin 2000 asukasta. Voisi olla, että tämä pieni myydyn alkoholin määrä selittyy lähinnä vähäisillä alkoholin myyntipisteillä. Ylivoimasti eniten alkoholia myytiin Utsjoen kunnassa 62,6 litraa. Tämä huima luku ei selity sillä, että utsokilaiset olisi kaikki juoppoja. Luku selittyy niin turismilla kuin norjalaisten alkoholinhakun reissuilla, jotka suuntaa nimiomaan Utsjoen kuntaan. Paljon alkoholia myyvistä kunnista löytyy myös muun muassa Puumala 14,9 litralla. Tämä puolestaan selittyy monelta muun muassa mökkiläisten kesälomajuomilla. Näitä erilaisia tilastoja katellessa onkin tarpeen pohtia, mistä nämä erot vaikkapa kuntien välillä johtuu. Totta on se, että eri puolilla maata on erilaisia juomakulttuureja ja ne vaikuttaa kulutetun alkoholin määrään. Osassa maata juodaan selkeästi enemmän kuin muissa osissa, joka on hyvä ottaa huomioon meidän alkoholikeskustelussa. Suomi on iso maa ja tänne mahtuu monenlaisia alkoholikulttuureja.